Tää on tämmönen juttu, että me niinku läpällä tehdään kaikkia siistiä. Siis en minä, vaan me. Eli tää on semmonen juttu, että me hauskutetaan toisimme ihan helvetin paljon. Sillain, että niinku tähän tapaan. Tusi tusi tuu, tusi tusi tuu. Pikkuinen poika se on, Tusi tusi tuu. Noniin. Eli tollain perustavalla. Eli me tehdään sillain, että mä teen ton saman jutun. Eli nyt on mun vuoro nyt. Eli Timbada bumbada bum, himbada bumbada bum, tipida bidudi, girl. Nah. Mi just tuon tapaan. Nyt rupee videoimaan. Se on sun vuoro. Pitääkö sä rupeat videoimaan nyt? Hodalo! Hei! Hei vittu! Mitä? Ihan suora feili! Ei perse! Sitten on perse! Miten mä voitin sut, Joni? Fail. Seuraava kierros. Tittuta. Tihtahta. Fail. Sä hävisit. Okei. Miten mä otan video? Miten mä otan video? Mitä? Mitä? Hävisit sä? Ei mä voin. Miten niin? Tuli niin tylsä. Hei, vie toi ovella tonne. Se oli fail. Kiitos hyvät katsojat. Hyvästä videosta! Okei, eli tämän videon idea oli siis ihan perusjutut ja niihin liittyy videoppa vähän aikaa. Niin mä näytän hienon tempun. Niihin liittyy nyt täällä. Ole. Kiitos hyvät katsojat tästä videosta. Se oli moro!